Dodiin. Miittiä pukkaa taas. Ollaan seuraavaksi menossa linja-autolla Porin keskustaan, Porin torille. Siellä YouTuben miitti paikalla muun muassa minä, Zone VD, Herbalisti, Ampurula ja monia muita. Tässä linja-autolla Venäjälläkin. Kestää vähän aikaa ja mä varmaan kuvailen sieltä miitistä jonkun verran jotakin videota. Mitä jos nähdään sitten siellä seuraavaksi? Se olisi varmaan vähäksi aikaa. Porin todella. Katsotaan, jos täältä löytyisi joku setti. Joku vielä täältä. No joo. Tuonne sillankaan. Tuossa on Herbaa ainakin. Hitu kätkäri. Tää on vähän. Ei jos on ihan noin. Sarakirjassa sen. Siellä on muutama ihminen takana tällä hetkellä. Mä oon kuvannut täällä Porin niitissä. Porin porisemassa. Jee! Onks hauskaa? Okei. Joo. Ei! Joo! Näin, tehdään noita mukaan. Takaisinpäin! Takaisinpäin! Joona, tuo se porukka tänne näin, tehdään tää juttu. Joo! Siellä on pommi heti. Sä voit sieltä nyt. Nyt ollaan nyt... Näin mene läpi, mutta nää on niin hauskoja. Elikkä te tiedätte, kun te on nähnyt sen mun tekemän videon, missä mä olin siellä sellossa. Ja te ootte ihan hiljaa. Sit kun mä käännyin, niin... Antti! Pori! Tupaajat, YouTubettajat on tällaisia. Ei tottele. Ei tule tuo Asti tänne kanssa. Nyt teette jo ystävät. Mut meillä on täällä hauskaa. Huutakaa kaikki yhdessä. YouTube! YouTube! Minäkin! Vähän rauhoittunut. Käyn nostaa RA:ta vähän brainblastereita lisää. Ja katsotaan, täällä on kauhean ryhmän Angry-leikkoja. Siellä on Herbaa, siellä on Sami Koivisto, siellä on Tone vielä, joka on pärinöissä. Pienissä. Hän on oikeastaan vain energinen. Vähän energinen. Joonas Mursfylin viino. Perustele pikkusen. No, kato! Siellä se on tommonen ruma piirre päässä. Ja sitten oli sillain. Se kun YouTuben videovastaukset poistui, sen takia koska se oli hyvä ominaisuus. Sitten kaikki kiusaa mua. En vedä, mä pelkään niitä karkkeja. En uskalla. Okay. Olen nössö. Sori. Joo, ei mitään. Vedätkö sä mun sen ranskalainen kielisuudelmat sen? Joo, en. No niin, mennäänkin. Katsojille jotakin. Katsojille jotakin? Sano katsojille jotakin. Tää, mä ajattelin, että sä sanonut kameralla tän. Katsoja arvoisa siellä, joka katsot YouTubessa luultavasti tätä videota. Sä oot hieno ihminen. Jatka näiden videoiden katsomista ja seikkaile YouTuben ihmeellisessä maailmassa. Kyllä. Ei muuta. Kyllä Vitali. Kiitos. Sieltä lähtee kivasti. Mektaliin. Mikä meno? Hyvä meno. Hyvä. Tai joku tanssii, onko sulla niinku varastossa? Joo. Ei nyt varsinaisesti. Joku tällainen, mitä kaikki on valmiina.
Kerro millainen on täydellinen kahvi. Semmonen, joka maistuu hyvältä. Täydellinen vastaus. Ilmanen kahvi on paras. Miitti on loppunut. Mulla on täällä linjalla asemalla. Joo siis moi. Eli tää mun hieno muistikortti päätti täyttyä juuri silloin kun olin kuvaamassa. Mutta kuitenkin Miitti on nyt päättynyt, on menossa kotiin ja haluan kiittää näitä järjestäjiä Katja Saarinen ja mikä tää on sen, en mä muistan toisen nimen, sori älkää suuttuko, mutta kuitenkin. Ja kiitos kaikille tubettajille ketä siellä oli. Ketä siellä oli, muun muassa Zone VD, Herbalisti, Sami Koivisto, Ampurulaa ja joo. Kiitos kuitenkin kaikille ketä oli siellä. Oli hieno miitti. Seuraavaa miittiä odotellessa. Se ois moi.